Kuvittele hetki, että sähköt katkeavat, pankkipalvelut lakkaavat toimimasta ja liikenne pysähtyy. Venäjän kyberuhat Suomen kriittistä infrastruktuuria kohtaan eivät ole enää pelkkää teoriaa, vaan todellinen ja kasvava riski, joka voi horjuttaa yhteiskuntamme perustoimintoja. Kyberhyökkäykset voivat kohdistua esimerkiksi sähköverkkoihin, vesihuoltoon, terveydenhuoltoon ja pankkijärjestelmiin, aiheuttaen laajoja häiriöitä ja taloudellisia menetyksiä. Venäjällä on laajasti resurssoituja kybertoimijoita, joilla on kyky lamauttaa palveluja ja vaikuttaa Suomen turvallisuuteen myös epäsuorasti. Nämä hyökkäykset ovat usein osa laajempaa vaikuttamisoperaatiota, jonka tavoitteena on horjuttaa kansalaisten luottamusta, päätöksentekokykyä ja yhteiskunnan toimintavarmuutta. Suomella on kehittynyt kyberturvallisuus, mutta jatkuvasti kehittyvät hyökkäysmenetelmät vaativat entistä tiiviimpää valppautta sekä viranomaisten ja yksityisen sektorin välistä yhteistyötä. Kyberuhka ei näy katukuvassa, mutta sen vaikutukset voivat olla dramaattisia ja pitkäkestoisia. Siksi kriittisen infrastruktuurin suojaaminen on nyt tärkeämpää kuin koskaan. Suomen turvallisuus rakentuu myös digitaaliselle kestävälle pohjalle, jonka vahvistaminen on kansallinen prioriteetti.